perseestä juosta tähän takaisin. Ai vittu! Auttakaa mua luolassa. Mä oon jumissa täällä. Me pärjätään Okei, mä vedän loppurunin näitä, jos jotain tapahtuu, niin saa hyvin klippejä. You know, mä en kuule itteeni, niin EI VITTU! Vittu mä vihaan tätä. Älä, mäkin vihaan tätä. Voidaan vihaa tätä yhdessä. Hei, älä pitää nyt flirttailla. Sorry. Where my last quarter? Katon, me kuoltiinkin yhdessä. Mitä? Come on! Mä vihaan näitä mustia. Respect. Kidi! En oo kauas Ei! Bye bye. Hienoa työtä. Kiitos. Olen hyvin ylpeä itsestäni. Kato vaan kun mä ammun sitä kerran, se käynyt kattoo mua. Mä tiesin sen! Mutta siis kannattaa niinku mahdollisimman katso vähän ilmaa ja niinku... Kyllä mä tiedän miten nää toimii. Joo. Mitä vittu? Haa? Veli! Miksi toi trippi menee tonne taivaaseen? He's ascending!